Jutila heittää sen yhden jalan lämärin sieltä. Se oliko se nyt se 4. maali. Ja sitten se helvetin kälyinen tuuletus. Ja sitten kun se Niinimaa tulee siitä. Mutta jotenkin mulla on se päässä se kun se heittää sen yhden jalan lämärin ja sitten se kälyinen pää. Ja sitten se halaus. Minkälaisessa tilanteessa sun mielestä suomalainen mies voi herkistyä? Kun Teppo Numminen heittää, oli pettynyt vähän sen olympiafinaalin jälkeen. Siinä oli moni herkisty. Omistakin kavereista semmoset, että ei olisi ehkä uskonut. Siellä oli tippa linssissä. Miten sä määrittelisit rakkauden? Nämä on aika huono. Rakkaus on mulle, esimerkiksi rakkaus jalkapalloon on siis, sille annetaan aikaa paljon. Sitten tulee just tää rakkaus jalkapalloon, rakkaus tyttöystävään, tää tasapaino joka viikko, kun puhutaan siitä. Niin mut kyllä se on sitä aikaa toisen kanssa. Onneksi nyt pystyy vielä kummankin kanssa. Miten sä luonnehtisit käsitettä kaihomielinen? Kaihomielinen? En mitenkään. Miltä tuntui, kun Henri myytiin? No kyllähän se oli raskas. Se oli kuitenkin Arsenalin kapteeni ja semmonen. Ja kyllähän se on monta vuotta ja eniten maaleja tehnyt Arsenalissa kautta aikoja. Ja kyllähän se oli hieno pelaaja. Että syötti ja teki ja monta vuotta oli kuitenkin Wengerin luotto ja oma luotto ja suosikki pelaaja. Että kyllähän se sitten pahalta. Tuleeko Liverpoolista mieleen jotain semmoista suurta tai... No kyllä toi muutama vuoden takana Mestareiden liigan finaali. Sehän oli selkeästi 3-0 tappiosta voittaa. Naapuri kysyi seuraavan päivänä, että taidat olla Liverpoolin miehiä. Mä vastasin, että kyllä. Oli ilmeisesti tullut vähän huudettu. Onko miten sä näet kaunosieluisuuden, liittyykö se mitenkään sun persoonaan tai? Ei. Entäs runollisuus? Ei sekään. Miten sä määrittelisit rakkauden? Se onkin paha juttu. Mikä lätkäjoukkue saa sut syttymään? IFK.